Hirvi. Juomatehtissä olisi Sroto limonaatta. Siinä on makuna lime mint. Ja yleensä en noista minttilutuista tykkää, mutta... Joo, sieltä vähän tulee semmonen ikävä tuoksahdus. No, toivottavasti maku olisi edes sietettävä. Onneksi tuossa ehkä vähän enemmän toi lime tulee tuota esiin. Mutta kyllä tuossa toi minttukin kyllä ikävä kyllä puskee sieltä sitten läpi. No, kyllä nyt juora pystyy, että ei tämä niin suuri hirvitys ole. Ei nyt mitään suurta herkkua todellakaan, niin annetaan arvosanaksi 2/5. Noin, niin mukavat päivät kaikille. Se on morjes.